ja hyvää iltapäivää. Mä aloitan heti sillä, että mä oon aika kauhuissani, kuinka huonosti suomalaiset tuntee ravitsemussuositukset. Mun mielestä on aivan järkyttävää niitä kuunnella sellaisia kommentteja, mitä ravitsemussuosituksista saadaan ja saan kuulla ihan virkamiehenä sekä nyt sitten yleisöltä yleisesti. Eli tämä oli nyt poleeminen aloitus, että sain teidät hereille. Tehän tiedätte kaikki sen, että ravitsemussuosituksia on Suomessa julkaistu 70-luvulta saakka. Ja niiden tausta on se, että meillä on tarvittu tarpeeksi energiaa, eli kaloreita, ja sitten muutamia tärkeitä ravintoaineita, jotta väestö jaksaa käydä koulua ja pysyy hengissä. Yhteispohjoismaisia ravitsemussuosituksia, niitäkin on jo tehty muutaman vuosikymmenen ajan, ja nyt nämä uusimmat, jotka näette tässä taululla terveyttä ruoasta 2014, suositukset perustuu vuonna 2012 julkaistuihin pohjoismaisiin ravitsemussuosituksiin. Niitä ollaan uusimassa tällä hetkellä ja 2 vuoden kuluttua, muistaakseni vuonna 2022 joulukuussa tulevat nämä uudet pohjoismaiset ravitsemussuositukset. Eli noin 10 vuoden välein uusitaan ravitsemussuosituksia. Ja minun näkökulmasta niissä on tapahtunut ihan hirveästi uusia asioita. Ja yksi asia, joka mua ärsytti silloin, kun näitä julkaistiin, oli, että yleisön kommentti, että no eihän tuossa mitään uutta ole. Siinä on pyramidi ja siinä on lautasmalli, tuttu juttu. Mutta näitä osataan hirvittävän huonosti tuoda käytäntöön. Ja mun näkökulmasta tässä pyramidissa niin oli ihan hirvittävän monta asiaa. Ja tässä nyt kiitän erityisesti Susanne Anglea, joka puhui siitä, että miten hankalaa on tuoda tämä niin kuin ravitsemus sellaiseksi, että se miellyttää ihmisiä ja että se tulisi osaksi sitä lautasmallia, joka on kaikille niin kovin tuttu. Tässä ravitsemussuositusten takana on siis näyttö niistä fysiologisista ravitsemuksen vaikutuksista, eri ravintotekijöiden vaikutuksista, ja ne on yritetty tuoda nyt tähän ruokatasolle sillä tavalla, että kaikkien olisi helppo nähdä se, että miten näitä noudatetaan. Ja tässähän on se erittäin tuttu liikennevaloesitys nyt siitä, että miten tällaiset terveyttä edistävät ravitsemussuositukset tukevat tosiaan ihmisten tasapainoista energiansaantia ja terveyttä, mutta ihan nämä ei aukea kauhean helposti ihmisille, että esimerkiksi tuo viimeinen kohta tuolla vihreissä liikennevaloissa pähkinät ja siemenet, niin aika harva kuulkaa osaa laskea 4 pähkinää riittäväksi päiväannokseksi. Sitähän se on, jos tarkasti luetaan näitä ravitsemussuosituksia. Ei niitä pidä syödä suolapähkinöitä puolta kiloa iltanaposteluna. Ei se ole terveellistä. Ja tämä ylipäätänsä tämä punainen liikennevalo on myöskin luettu tällaiseksi täydeksi kielloksi. Ei siihenkään ole tieteellisiä perusteita. Eli mä syytän kyllä meitä ravitsemusasiantuntijoita siitä, että nämä on niin vaikea selkosia nämä ravitsemussuositukset. En syytä kansalaisia enkä asiantuntijoita, jotka joutuvat niitä sitten tulkitsemaan. Täällä on jo tänään todettu moneen kertaan, että terveyttä edistävän ruokavalion kulmakivet käytännössä on se ruokavalion laatu ja määrä ja sitten se rytmi aterioille. Ja ylipäätänsä elämän rytmi on se tärkeä, elämisen rytmi. Mun mielestä hirveän yksinkertainen kysymys lasten ja nuorten kohdalla on se, ihan kun katsoo noita koululaisia, jotka nuokkuu raitiovaunussa ja juo energiajuomia ennen 8 aamulla, niin
olisi se, että syötkö aamiaista? Syödäänkö perheessänne aamiaista? Se kertoo hirvittävän paljon tästä ravitsemuskäyttäytymisestä. No, mä en teille nyt esittele sen kummemmin näitä suosituksia. Suomalaiset on siitä erikoisia ja hyviä tekemään maailman parhaita suosituksia, että me ollaan tosiaan katsottu eri väestöryhmien kohdalla tällaisia, mikä on keskeistä. Ja nyt esimerkiksi tämä syödään yhdessä ruokasuositukset lapsiperheille julkaistiin ensimmäistä kertaa 2016 ja siihen tehtiin uusinta painos viime vuonna, koska siihen tuli uudistuksia. Siihen on päivitetty alle 1-vuotiaiden D-vitamiinilisän käyttöohjeet. Siinä on päivitetty Ruokaviraston ohjeet elintarvikkeiden turvallisesta käytöstä. Ja ne on nimenomaan ohjeet turvallisesta käytöstä eikä kieltolista. Meiltähän pyydetään THL:stä hirvittävän usein, että kertokaa nyt, mitä ei saa syödä. Se on sellainen kauhean usein kuultu toive, mutta niitä ei siis ole, vaan on tällainen turvallisen käytön taulukko. Samoin uudistettiin tätä paljon kysyttyä asiaa, että jos perheessä ei käytetä lehmänmaitoa, niin miten kasvipohjaisia juomia tulisi käyttää tai ylipäätänsä kasviproteiineja. Sitten on varhaiskasvatukseen tehty oma suositus terveyttä ja iloa ruoasta. Ja tämä on sellainen, jossa on erityisen paljon sitä ruokailoa. Ja sanoisin, että tässä on nyt tätä saperekasvatusta ja hirveän paljon tätä psykologista näkökulmaa. Ei tässäkään puhuta lihomisesta tai lasten lihavuudesta, mutta opastetaan lähestymään ruokaa ilon kautta ja kokeilemaan, niin kuin oli tuossa Syödään yhdessä -kirjassakin. Sitten tästä sattui käteen englanninkielinen kirja Syödään ja opitaan yhdessä, eli se on kouluruokailusuositus 2017 julkaistu. Ja nämähän on kaikki saatavissa THL:n sivuilta PDF:nä ja kaikilla kolmella kielellä löytyy sieltä netistä. Sitten viime vuonna julkistettiin ammatillisten oppilaitosten ja lukioiden ruokailusuositus. Se on nimenomaan ruokailusuositus, se ei ole ravitsemussuositus, vaan siinä painotetaan tätä yhdessä ruokailemista, niin kuin tässä nimestä kuuluukin, hyvinvointia ja yhteisöllisyyttä ruoasta. Ja se löytyy myös kahdella muulla kielellä. Sitten tänä vuonna on tullut vireyttä seniorivuosiin ikääntyneiden ruokasuositus, jossa on myöskin tällaista, tosiaan se on food-based dietary guidelines, niin kuin englanniksi sanotaan, eli se ei puutu pelkästään ravintotekijöihin, vaan tähän ruokailuun ja miten se toteutetaan ikääntyneille sitten erilaisissa palveluissa, julkisissa ja yksityisissä palveluissa. Ja tänä vuonna kuulemma vielä ilmestyy yksi ruokasuositus, uudistetaan hetkinen, Satu tietää VR:n jäsenen, yliopistojen ruokasuositus, eli korkeakoulujen ruokasuositus, joo, se on toisen asteen ruokasuositus, joo, se on se, jota uusitaan, en sanonut aikaisemmin, joo. Tämä oli siis lukiot ja ammattikoulut, tämä toisen asteen, mutta sitten on korkeakoulujen ruokasuositus vielä tänä vuonna ilmestymässä. Juomasuositukset hiukan sivuaa tätä laihtumista ja lihomista, koska tässä suositellaan nyt tiukasti vedenjuontia ja sanotaan, että
päivittäin voit myös juoda lasillisen täysmehua, ei sen enempää. Ja näissä vuodelta 2008 juomasuosituksissa on kyllä tämä juomien energiapitoisuus, liikennevalot ja sitten happamuus myös suun terveyden kannalta. Eli mikä on tämä minun viestini teille kotiin vietäväksi, että on syytäkin päivittää ravitsemussuosituksia vähintään 10 vuoden välein, koska meidän ruokaympäristö on muuttunut niin paljon. Uutta tietoa saadaan jatkuvasti. Nämä tulevat ravitsemussuositukset painottuvat erityisesti tähän kestävyyteen, eli siinä otetaan huomioon myöskin siis ihmisen terveys, myös maapallon terveys. Ja ymmärtääkseni sinne päivitetään myös tätä lihavuusasiaa näihin pohjoismaisiin suosituksiin, joten suomalaisiin myös. Eli nyt kaikki ammattilaiset ja järjestöissä toimivat, jotka puhuvat yleisölle, kansalle, terveyttä edistävästä ruokavaliosta, niin olkaa oikein tarkkoja ja vaatikaa päivitettyjä tietoja. Tämä ei ole helppo asia, tämä ravitsemussuositukset. Siinä hyvä, että itse, vaikka saan ihan kuukausipalkkaa tästä, niin hyvä, että pysyn kärryillä kaikesta. Tässä tapahtuu tosi paljon. Ja kiitos teille jokaiselle kansanterveyden ja ravitsemusterveyden edistäjälle. Kiitoksia Heli. Olisiko kysymyksiä hänelle? Kiitos Heli paljon hyvästä esityksestä. Täällä on ehkä vähän tämmöisiä kommenttityylisiä, että olisiko aiheellista olla TV:ssä ja netissä tietoiskuja, kuten nyt on koronainfoa, eli jotain kokkeja, jotka puhuu terveellisen ruoan puolesta, ja sitten mainostetaan myös Maistuva koulu ohjelmaa, joka on hieno sovellus hyvän syömisen käytännöistä, ja kysymys, että pitäisikö olla myös aikuisille maistuva koulutusta. Tämä on hyvä idea, ja mä olen erityisen iloinen näistä monista toimijoista, joita tänään ollaan kuultu, ja järjestöt on aivan huikeita tekoja tehneet tässä ravitsemusasioiden selkiyttämisessä, ja kiitän kauniisti. Ja THL varmaankin meitä kannustetaan myös täältä tekemään näitä tietoiskuja, että eiköhän Päivi jatketa niiden tekemistä. Olemme sitä yrittäneet harrastaa. Kiitos. Joo, kiitos.